Hei, kerron nyt lyhyesti Omnia Mobiilisti-hankkeen osatoteutuksesta keväällä 2012. Hankkeen pääkoordinaattorihan on Hämeen ammattikorkeakoulu, ja tässä näet Mobiilisti-hankkeen muut toteuttajaorganisaatiot. Päätavoitteena on laajentaa oppimisympäristöä pois luokkahuoneesta mobiililaitteiden avulla. Yksi vuoden 2012 tavoitteista hankkeessa on mobiilioppimisen prosessikuvausten kehittäminen sekä pedagogisten mallien soveltaminen ja kehittäminen. Tämä teknologian oppimisen sykliin pohjautuva kuvio demonstroi aika hyvin mobiilioppimisen toteuttamiseenkin liittyviä vaiheita. Olemme nyt Omniassa käyneet syklin läpi ja oppineet paljon. Tämän pohjalta voimme kertoa meidän kokemuksia, antaa suosituksia ja kertoa sitten, mitä tulemme seuraavilla kerroilla itse tekemään toisin. Mobiilioppimisen toteutuksen polku kuvaa mobiiliuden käytännön soveltamista osana opetusta. Kun tuottaminen laitteella on monesti hauskaa ja helppoakin, on varottava tuotosten sudenkuoppaa, eli sitä, että opitun reflektointi unohtuu ja keskitytäänkin vain niiden tehtyjen videoiden ja kuvien ihailuun, vaikka sekin on tietenkin tärkeää. Mutta kun oppimisen tavoite, tehtävänanto ja palaute on huomioitu, silloin tapahtuu sitä todellista oppimista. Pedagogiset mallit, kuten case-pohjainen oppiminen, mobiilibongaus tai mobile inquiry learning, auttavat osaltaan opettajaa suunnittelemaan käytännön toteutuksia. Esimerkkejä malleista saimme Pasi Silanderilta hankkeen pedagogisessa workshopissa, ja niistä tulee tarkemmat kuvaukset hankkeen nettisivuille. Sovelsimme pedagogisia malleja Omniassa kiinteistöpalvelujen mobiilitoteutusten suunnittelussa tänä keväänä. Toinen vuoden 2012 tavoite on mobiilien koulutusmoduulien toteuttaminen. Kevään 2012 toteutuksissa Omniassa oli mukana yhteensä 8 opettajaa ja 4 johdon edustajaa. Tässä näet alat, joilla toteutuksia on tehty. Käytännön toteutusten kuvaukset kerätään aina mobiilioppijan wikiin. Käytännön toteutusten lisäksi olemme tehneet esityksiä mobiilioppimisen eri ulottuvuuksista ja video-ohjeita eri sovellusten käyttöön. SlideShareista löydät esityksiämme mobiilioppimisesta. Sitten kolmas tavoite eli mobiilius liittyen näyttöihin ja tutkintotilaisuuksiin. Testasimme mobiilioppimista Omnian aikuisopistossa kiinteistöpalvelujen perustutkinto-opiskelijoiden kanssa. Kuukauden aikana kävimme läpi heidän kanssaan yhden palvelukokonaisuuden osat, asiakaspalvelupyynnöstä työn suunnitteluun, työntehtävän hoitamiseen ja raportointiin asti. Tästä muodostui kronologinen materiaali, johon opiskelijat voivat palata ennen tutkintotilaisuutta kertaamaan opittuja asioita sekä muistuttamaan mieleen tutkintotilaisuudessa läpikäytäviä osa-alueita. Kokonaisuus on kuvattu myös mobiilioppijan wikissä. Mobiilineuvojan työnkuva oppilaitoksessa tarkentuu pikkuhiljaa. Mobiilineuvojan työstä ja roolista on opittu paljon tämän kevään aikana. Tähän mennessä mobiilineuvojan ohjaava rooli on ollut suuri suunnittelusta toteutukseen ja arviointiin asti. Ensi syksyn toteutuksessa osallistetaan opettajia ottamaan ohjat omiin käsiinsä. Tämä mahdollistetaan siten, että opettajat ja opiskelijat saavat laitteet kokeiltaviksi ajoissa ennen varsinaisen oppimistoteuttamisen aloittamista. Lisäksi opettajat saavat koulutuksen Wikin, blogin ja YouTube-kanavan käyttöön. Pyritään siihen, että opettaja osaa sovelluksien ja verkkoympäristöjen käytön niin hyvin, että hän voi itse opastaa opiskelijoita. Toki mobiilineuvojen tuki on koko ajan saatavilla. Alustojen testaus on oleellinen osa mobiilioppimisen toteuttamisen sykliä. Olemme olleet tyytyväisiä iPadeihin ja iPod Toucheihin laitteina. Ne ovat olleet käytössä helppoja ja turvallisia. iOS-maailmasta on paljon kokemusta ympäri maailmaa, jolloin ideoita ja kokemuksia löytyy paljon myös kansainvälisillä foorumeilla. Tuntuu myös, että laitteiden tuoma wow-efekti ei ainakaan vähennä opiskelijoiden ja opettajien motivaatiota tulla mukaan kokeiluihin. Tulemme raportoimaan kokemuksia laitteiden hallinnasta, tileistä ja muista tämän kevään lopussa.
Olemme myös testanneet monia sovelluksia ja suositelleet parhaimpia opettajille. Jatkossa rohkaisemme opettajia tutustumaan enemmän myös itsenäisesti sovelluksiin. Kentällä toivotaan listauksia opetukseen sopivista appseista, joten otamme tämän huomioon ja julkaisemme omiamme kesän kuluessa. Wikispaces, Wiki, Posterous-blogi ja YouTube ovat nyt olleet toistaiseksi pääjulkaisukanavia Omnia Mobiilisti-hankkeen tuotoksille. Nämä ympäristöt vaativat hyvää koordinointia ja monilta opettajilta totuttelua ja käytön harjoittelua. Seuraavissa toteutuksissa opettajat osallistuvat verkkoympäristöjen peruskoulutukseen ennen mobiiliuden soveltamista oppimisessa. Omnia Mobiilisti -osatoteutus on mukana mobiilikesäkoulussa ja Mobiilimaailma 2012 -tapahtumissa toukokuussa. Niissä käymme läpi toteutuksia ja haasteita, joita olemme kohdanneet tähän mennessä. Huhtikuussa järjestimme 2 mobiilioppimisen keidasta Omnian henkilöstölle. Noin 70 osallistujaa vastasi kysymykseen, missä oppisit mieluiten, ja tässä sanapilvessä näet koosteen vastauksista. Näissä näkyy mielestäni hienosti mobiiliuden lisäarvo ammatillisella puolella. Kun oppia oppii kernaasti muuallakin kuin pulpetin takana, on mobiiliuden kautta mahdollista yhdistää kouluopiskelu ja työvaltainen oppiminen ja tehdä toteutuksia, jotka oikeasti motivoivat opiskelijoita.